sitten toisen kilpailussa hienosti kakkonen. Ja hienosti vetää nyttenkin, eli ensimmäinen täysin tähän luokkaan. Ja hienosti siinä kätyri vetää myös pulpullin, eli tässä luokassa on... Ja myös suihkalle vetää hienosti pulpullin, eli kolmas. Kantti kestää ja miehestä kantti kestää. Ja näin siellä fingeriin vetää hienosti. Tämä varmistaa samaa, että voittaa tässä, eli Ossi Mainila fingeringillä ottaa tämän lievestuoreenkin. Lähtölupa, Dennis Power. Ai. Hienosti lähdettiin liikkeelle, mutta sieltä kuului kaksi. 69-79 oli Davis Powerin vedon mitta.